sitten ihan eka kerrotte, että ketä te oikein ootte? Mä oon Kuusen Matti Crash-videosta. Lähtee Ville samasta firmasta. Sami Saarinen ja Jumun samasta paikasta. No sitten tää Juhlajätkät. Mikä ihme se oikein on? Eli Juhlajätkät on parodia sitcom-sarjoista. Kutsutaan sitcomiksi. Koska siinä tää huumori perustuu aika paljon alapäähuumorille, väkivallalle, alkoholin ylitsevuotavalle käyttämiselle ja tota noin, niin tosiaan typerille henkilöhahmoille. Niin, entäs ne hahmot? Millaisia hahmoja siinä on sitten mukana? No, siinä on tämä Kipe, joka on niinku tämmönen keppostelija ja se tykkää aina kusettaa kaikkia kämppäkavereita. Ja sitten siinä on hän, Pekkuli, eli porukan juoppo. Ja sitten siellä on, se ei tällä hetkellä ole paikalla, on Jammu, joka on raivopää. Ja sitten on tämä Alpo, joka on tietysti nörtti. Ja sitten on minä, eli naapurin sikapervo runkkari. Okei. Okay. No, miten tämä kaikki on oikein saanut alkunsa? Onko sulle sanottu? Eikö se ollut frendejä totta kattonut ja niin sitten, että kuinka typeriä vitsejä siinä oli ja kukaan ei ainakaan näitä naurattanut. Ja no niin, no niin. No. Mietittiin tosiaan, katsottiin joskus krapuloissa frendejä ja sitten, että vittu, että tässä ei kukaan nauraisi oikeasti, jos ei tässä olisi niin jälkejäänyt äänitettyä naurua tuossa. Ja sitten mietittiin, että kyllähän me itse pystytään tekemään samanlainen sitten, että pistetään vaan nauruja typeriin kohtaukseen. Esimerkiksi joku kompastuu vaikka hirveät naurut, mutta niin kuin, sit se sitten pikkuhiljaa alkoi jäädä omaa elämäänsä sitten tuossa. Että tehtiin niitä lisäjaksoja tällä ja viime vuonna päätettiin, että tehdään kokonainen seasoni sitten näitä, kun ne oli saanut niin hyvää suosioa tuossa. Niin kuin. Mitä vittua sä niille meit saa? Yeah, my name is Kipe, the lame sheep. No, onko teillä tämmöiseen näyttelemiseen, varsinaiseen näyttelemiseen jonkinlaista koulutusta? Ei ole kyllä näyttelemiseen, ei ole kyllä niin minkäänlaista koulutusta varmaan kenelläkään, eikä vaan kukaan ollut missään teatteriryhmässä, olisi koulussa varmaan mukana. Se on ihan niin kuin, se on ollut se välttämätön paha, koska me ei ole saatu ketään muuta näyttelemään, niin mun on pakko opetella vähän itse. Mä olisin selvästi helpompaa nykyään olla kameran edessä kuin ennen. Ehkä se on lähtenyt tollain niin kuin pikkuhiljaa sitä kehittyy noi hahmot, varsinkin tässä Juhlajätkissä omaa elämäänsä alkaa elää sitten, että nykyään se on tosiaan helppoa lähteä niin kuin kuvailemaan sitten, niin kaikki tulee sillä vähän niin kuin selkärangasta. No, onko teillä ollut muita tämmöisiä prokkeksia, missä te olette ollut näyttelijässä? Kyllähän me ollaan tehty leffoja kauhean läjä. Olisi pitänyt ottaa tähänkin pari DVD tuolta repusta, mutta niin kuin tämmöisiä pidempiä elokuvia nyt viime vuosina, mikä joku saattaisi jopa tunnistaa, on Mies Hervannasta, NATO-kommando. No, nämä on tämmöisiä pidempiä, mitkä me ollaan oikein julkaistu. Sitten oli näitä jotain vanhempia klassalla pyöritelty. Tosiaan leffoja ollaan tehty vuodesta 1992 lähtien, että ihan semmoista pikkunappuloista. Se oli sitä lasten leikkiä porukoiden videokameran kanssa, mutta niin kuin, nyt se on vähän vanhempien lapsen mielisten leikkiä omilla videokameroilla. Eli nyt on tosiaan sit päästy siihen asti, että tulee ihan kokonainen kausi materiaalia. Miten tämä projekti on edistynyt? No, aika hyvin, että siis me aloitettiin about vuosi sitten ja niin nyt pikkuhiljaa aloitetaan niin kuin olen siinä vaiheessa, että niin kuin, siis enää vähän jäljellä, että siis suunnilleen pari kuukautta niin meillä on kaikki kuvattuna ja sitten meillä on paljon jo leikattuna ja esimerkiksi tänään näytetään nyt koeyleisönäytöksenä näytetään kaksi ensimmäistä osaa ja meillä on aikaisemmin ollut siitä jo, että tämä juhannusjakso on ollut sama vastaavassa koeesiintymisessä yleisönäytöksessä tuossa niin. Sillain, että about joulun tienoilla alkaisi olla kaikki valmista sitten. Tänään meillä oli 49. kuvauspäivä. Et kyllä sillä ei voi sanoa, että niin kuin joka viikonloppu viimeisen vuoden aikana on kuvattu. Ei se jakaudu ihan noin tasaisesti, mutta niin keskimäärin ollaan kuvattu kyllä sitten joka viikko. On se tosi paljon siihen nähden, että kaikki meistä käy kuitenkin töissä ja on niin kuin, että tätä tehdään vaan vapaa-ajalla ja ilman minkäännäköistä palkkioon. Onko teidän duuneilla jotain tekemistä tämmöisen alan kanssa? Kyllä joo. Mulla on televisio- ja videoalan koulutus ammattikorkeasta.
Ja sitten tota tuli tämmöinen oma firma perustettua niin kuin tuossa entisen opettajan kanssa, missä tehdään myös niin kuin osittain videotuotantoa, 3D-grafiikkaa ja tämmöistä. Kyllä se nyt leikkaa näihin aika läheisesti. Nyt se tosiaan ollaankin täällä ravintola Pyynikin portissa ja tiedossa on ensi iltaa. Onko tänne tullut paljon faneja? Lenteleekö alushousun lavalle? Kyllähän se yleensä on näin ollut, mutta saa nähdä minkälainen se tänä päivänä on sitten se tilanne. Kuinka paljon niitä lentelee lavalla? Niin, siis kysymys kuuluu, että kuinka paljon? Harvat naiset käyttää tämmöiselläkin läpi kuhousuja, niin. Että niin, on voinut jäädä kotiin. Äijäskissä on! Sä et sä jätkää ja sumata mun vaan. Vittu, mä oon saanut monta kertaa äitiltä kanssa. Hei, tää on sun numero. Tää on joku vitun pizzeria. No mistä ideat näihin teidän juttuihin tulee? No, siis monesti se on niinku, on esimerkiksi joku vitsi heitetty tällä ja sitten siis krapulassa. Niin, krapulassa sillä lailla, että hei, tää voisi olla tämmönen hauska kohtaus, että toi voisi tehdä tällä ja okei, no sit kun sitä alkaa vähän miettiä sitten pidemmälle sitä hauskaa vitsiä siinä, niin niin alkaa kehittelemään siihen ympärille, mitä muuta siinä voi tapahtua. Ja sitten huomaakin yhtäkkiä, että jaha, siinä onkin, alkaa olla hyvä niin kuin koko jaksolla niin kuin hyvä pohja sitten. Ja sitten siihen vähän lihaa luiden ympärille, niin se on siinä. Sitten nuo pidemmät leffat, nuo muut leffat, niin on tullut yleensä sillä tavalla, että kun kaikki on kauheita leffafriikkejä ollut aina, ollaan katteltu leffoja, niin semmosia juttuja, mitä niin kuin voi yhdistellä jostain, ja aika paljon yleensä näistä 80-luvun roska-elokuvista, niin jotain, että ei vittu, oli tyhmä juonenkäännös tossa, että tommonen pitäisi itsekin tehdä, ja vähän tissiä lisää ja tällainen, että on siinä sitten. Teillä on studio tuolla Hervannassa, minkä verran sitten siellä tulee oleiltua, ja millainen se studio ylipäätään on? Joo, se on aika omaperäinen studio, että meillä on vuokralla kolmio Hervannasta kerrostalosta, johon me sitten niinku viriteltiin valot kattoon ja tällainen ihan, että se on niinku, yksi meistä asuu siellä kämpässä. Että. Ja lavastettiin nämä kaikki huonekalut sinne, että minkä näköinen juhlajätkien kämppä voisi olla, ja niin sen me näette sitten tuossa filmissä. No kerro nyt vähän, millainen se on. No aika paskainen kyllä, ja sitten aika ränsistynyt ja semmoinen, siellä on paljon tyhjiä pulloja ja kaikkea roskaa ja semmoista. On lavastettu ja osa ei. Osa on sinne tullut ihan. Ei, tyhjiä kaljapulloja. Meillä ei ole tarvinnut yhtään sinne kantaa niin kuin rekvisiitaksi. Ja ne on jäänyt sinne sitten. No mitä se jaksojen kuvaaminen sitten tapahtuu käytännössä? Eli 49, mitä sanoit, että päivä on mennyt nytten, mutta minkä verran siihen on sitten mahtunut tekemistä ja paljonko on valmista materiaalia nyt kasassa? Valmista materiaalia alkaa olemaan sillä, että meillä on siellä itse juhlajatkien kämpässä enää kuvaamatta, olisiko noin 3 päivää. Ja sen jälkeen on tämmöistä ulkokohtauksia, nyt kesällä kuvattavia, niin varmaan olisiko 10 kuvauspäivää. Jotain semmoista. Ja yleensä meidän kuvauspäivät on 11-5 tai 6 viikonloppuisin. Sen verran, niin kuin, mitä porukka siellä pysyy sitten kasassa. Ja sitten kun nähdään, että tänään ei enää suju, että niitä alkaa olla liian väsy tai liian kova rapula tai jotain. Niin. Sitten saari hakee lisää ideoita. Kyllä joo, näin suunnilleen joo.